Minä olen Mia Artama ja mä tuun sitten puhumaan tänään rokotteiden turvallisuustutkimuksesta lähinnä epidemiologisin menetelmin ja myyntiluvan saamisen jälkeen. Eli kuten Hanna tuossa jo mainitsikin, että minkä lailla näitä rokotteita tutkitaan eri vaiheissa. On kliinisiä kokeita ennen myyntilupaa, joita tutkitaan, ja sitten myyntiluvan jälkeen on aktiivista tai passiivista turvallisuusseurantaa. Lisäksi voidaan tehdä epidemiologisia tutkimuksia ja ekologisia selvityksiä. Tämä passiivinen turvallisuusseuranta se perustuu näihin terveydenhuollon ammattilaisten tai kansalaisten antamiin raportoimiin haittavaikutuksiin. Sen perimmäinen tarkoitus on löytää erilaisia signaaleja, mahdollisia signaaleja jostain poikkeavasta ilmiöstä, joka on mahdollisesti liittyy rokotteeseen. Näihin ilmoittamisiin vaikuttaa rokotettujen ja heitä hoitavan henkilökunnan aktiivisuus tässä ilmoittamisessa, jonka johdosta tämä järjestelmä on jonkun verran altis harhalle joka johtuu tästä ilmoitusaktiivisuudesta, joka taas sitten ohjaa tietoisuus näistä mahdollisista haittavaikutuksista esimerkiksi median kautta. Hyötynä voidaan ajatella, että tämä on edullinen tapa selvittää ja löytää signaaleja, kattaa hyvin laajoja väestön osia. Koko Suomen väestö on oikeutettu ilmoittamaan haittavaikutuksia, ja sen avulla voidaan löytää näitä signaaleja, joita ei ole odotettu. Mutta sitten toisaalta, koska tämä on riippuvainen näiden ilmoittajien aktiivisuudesta, niin voi tietyissä tilanteissa olla aliraportointia tai sitten yliraportointia esimerkiksi jonkun näköisen mediakohun jälkeen. Eli tämä voi aiheuttaa raportointiharhaa ja se vaikuttaa sitten siihen, että aineisto ei ole laadultaan välttämättä kattava. Lisäksi tämmöisestä aineistosta, missä on ainoastaan tieto rokotetuista ja niistä, jotka on saanut jonkun sairauden tai oireen. Siitä aineistosta puuttuu vertailuryhmä, joka ei kerro silloin ilmiön yleisyydestä kokonaisuudessaan väestössä. Eli tämä kuva kuvaa näitä haittavaikutusilmoitusten perusteella arviointikykyä kausaliteetista. Eli jos katsotaan tuossa vasemmalla, että meillä on tummemmalla näkyy tuo ryhmä A, meillä on tiedot niistä, jotka on rokotettu ja saanut sen sairauden, niin silloin meillä puuttuu kaikista näistä muista ryhmistä tiedot. Eli meillä ei ole tietoja niistä, jotka on rokotettu, mutta ei ole sairautta tai ilmoitettu mitään oiretta, eikä meillä ole sitten rokottamattomistakaan. Silloin on mahdotonta arvioida kausaliteettia väestötasolla. Tässä on vielä käytännön esimerkki väestö, jossa on 200 000 hengen väestö ja sairauden riski on 1:10,000 ja rokotteen kattavuus on 80%. Ja tässä punaisen laatikon sisällä se kuvastaa sitä ryhmää, joka on passiivisen seurannan avulla tiedostettavissa. Eli jos meillä on haittavaikutusilmoituksia, joiden perusteella me tehdään arviota, niin silloin meillä on ainoastaan näistä 16 rokotetusta, jotka on saanut jonkinnäköisen reaktionin tiedot. Se näyttää helposti siltä, että 16 tapausta se voi olla suurikin tuntua suurelta määrältä, mutta sitten jos katsotaan kokonaisuudessaan rokottamattomia ja näitä suhdelukuja, niin se on aivan suhteellisesti aivan vastaava kuin rokottamattomilla, jolloin ei voida tehdä niin kuin syvempiä analyysejä, eikä voida oikeastaan tehdä johtopäätöksiäkään, kun nämä muut tiedot puuttuu. No, tämä oli passiivisesta turvallisuusseurannasta, ja nyt mä puhun seuraavaksi aktiivisesta seurannasta, joka on mahdollista tehdä esimerkiksi niin, että haetaan turvallisuussignaalia, pyritään vahvistamaan sitä ja testaamaan analyyttisin keinoin
käyttämällä kansallisia terveysrekistereitä. Se on kattavampi lähestymistapa kuin passiivinen seuranta. Ja meillä on hyvin laajat tiedot terveysrekistereistä, joita on mahdollisuus käyttää, missä saa monenlaista tietoa. Eli siihen äskeiseen kuvaan verrattuna, niin tämä havainnollistaa tämä kuva sitä, että millä lailla meillä on paremmat tiedot käytettävissä. Eli tässä vasemmalla näkyy, että silloin meillä on koko väestön tiedot, meillä on rokottamattomista tiedot, meillä on niistäkin, jotka on rokotettu, mutta ei ole saanut minkäännäköisiä oireita, jolloin erilaiset analyysit on mahdollista. Aktiivisessa turvallisuusseurannassa THL:ssä käytetään osittain rekisteritietoja, ja meillä on tiedossa, meillä on käytettävissä väestörekisterin tietoja, väestötaustatilastoja, lisäksi rokotustiedot saadaan avohoidon tiedoista. On hoitoilmoitusrekisterin kautta saadaan paljon erilaisia vastetapahtumia ja toisaalta siellä voidaan myöskin saada erilaisia taustatietoja, eri kroonisia sairauksia, joita myöskin sitten voidaan täydentää Kelan tietokannan tiedoilla, jossa on tiedot erityiskorvauksista ja lääkeostoista. Lisäksi meillä on käytettävissä syntyneiden lasten rekisteri, mikä kattaa laajat tiedot raskaudesta ja perinataaliterveydestä. Lisäksi me saadaan tietoja epämuodostumista, joita voidaan käyttää esimerkiksi, kun tutkitaan äidin raskauden aikaisia rokotteita ja muita lääkityksiä. Ja lisäksi meillä on vielä käytössä kuolemansyyrekisteri. Eli näitä kaikkia eri tietoja voidaan yhdistellä terveysrekistereistä ja niillä saadaan hyvin suuria, laajoja tietomääriä aikaan ja voidaan tehdä monenlaisia analyysiasetelmia. Mistä me sitten saadaan näitä haittavaikutussignaaleja? Niitä voi saada, kuten Hanna tuossa jo sanokin, niin haittavaikutusilmoituksista voi tulla niitä. Me voidaan saada kliinistä lääketutkimuksista, jotka on raportoinut, julkaissut artikkeleita tai emalle on raportoitu. Sitten on nämä epidemiologiset tutkimukset ja sitten on media, mikä on aika vahva tekijä tänä päivänä. Ja muun muassa aikoinaan Tanskan HPV-kohu oli hyvä esimerkki siitä. Sitten on tieteelliset julkaistut. Katsotaan, mitä muut on löytänyt ja katsotaan, että tuleeko se suomalaisessa väestössä esiin vastaava. Ja sitten on nämä terveydenhuollon ammattilaiset, vaikka eivät tekisi välttämättä haittavaikutusilmoituksia. He voivat ottaa myöskin yhteyttä niin, että jos he ovat havainneet jotain erityistä, niin ottaa suoraakin toisella lailla yhteyttä. Eli miten tätä haittavaikutussignaalia sitten arvioidaan? Kuten jo mainitsinkin, niin meillä on erilaisia menetelmiä, joilla voidaan arvioida nopeastikin signaalin vahvuutta ja heikkoutta, jonka jälkeen voidaan mennä sitten jatkoanalyyseihin, mikäli antaa viitettä siitä. Voidaan vertailla löydöstä toiseen tutkimusaineistoon, muiden maiden tutkimusaineistoihin, tai sitten voidaan vertailla esimerkiksi tämmöisiä raportoituja suhteellisia osuuksia. Eli jos ajatellaan, että rokotte A:lla 10% kaikista haittavaikutusraportoinneista on kouristuksia, ja muilla rokotteilla sitten tämä kouristusten osuus on 3%, niin voidaan tehdä jo jonkinnäköistä alkuanalyysiä siitä, että tätä pitää tutkia vähän enemmänkin. Lisäksi voidaan tehdä ekologisia tutkimuksia, katsotaan sairaalan tietokantoja ja katsotaan esimerkiksi jollain alueella, että onko diagnoosien määrä ilmaantuvuus noussut ajassa ja voidaan myöskin sen perusteella sitten verrata jonkun tietyn aikaikkunan ilmaantuvuutta muuhun ajanjaksoon, että poikkeaako se niin sanotusti normaalista. Sitten voidaan vertailla havaittuja ja odotettuja tapauksia tutkimusaineistossa, jossa on mukana rokotetiedot. Sitten
on näitä yksittäisiä epidemiologisia tutkimuksia, joiden avulla voidaan tehdä sitten testata tätä hypoteesia rokotteen ja mahdollisen haittavaikutuksen välillä. Mä muutaman esimerkin tästä sanon, mitä THL:ssä on tehty, jotka on ollut hyvin konkreettisia esimerkkejä tiettyyn aikaan liittyen. Eli tässä on kyseessä kohorttitutkimus, jossa selvitettiin influenssarokotteen yhteyttä narkolepsian ilmaantuvuuteen. Siinä oli Pandemrix-rokotusaineisto koko väestöstä vuosilta 2009 ja 2010. Ja rokotuskattavuus oli tässä aineistossa väestössä 75%. Hoitoilmoitusrekisteristä saatiin tiedot narkolepsiatapauksista. Ja validoi sitten kaksi asiantuntijalääkäriä arvioi nämä sairauskertomukset tapaukselta. Ja näiden perusteella saatiin vahvistettua sitten 67 narkolepsiatapausta tuona rokotuskautena. Huomattiin, että narkolepsian ilmaantuvuus oli 4-19-vuotiailla noin 12-kertainen. Ja riski narkolepsiaan pandemic-rokotuksen saaneilla oli 12,7-kertainen rokottamattomiin verrattuna. Muissa lasten ikäryhmissä ei havaittu tätä korkeata riskiä, kohonnutta riskiä. Mutta sitten toisaalta tarkemmissa tutkimuksissa huomattiin, että pandemic-rokotteeseen liittynyt narkolepsia oli kaikissa tapauksissa sellaisilla henkilöillä, jolla oli narkolepsian riskiperimä. Ja sen perusteella voidaan pitää immuunivälitteisesti syntymänä sairautena. Tässä on toinen esimerkki. Epäiltiin, että rotavirusrokotuksen jälkeen lapsilla olisi kohonnut riski suolentuppeumaan. Ja tämän perusteella sitten tehtiin selvitys, jossa käytettiin tämmöistä analyysimenetelmää, missä tapaus, jolla oli suolentuppeuma, niin oli itsensä kontrolli. Eli tässä tutkimuksessa oli tiedot saatu rotavirusrokotteesta ja suolentuppeumista hoitoilmoitusrekisteristä. Ja niitä sitten vielä varmistettiin ja validoitiin. Tätä suolentuppeuman riskiä arvioitiin aikaikkunoittain rokottamisesta. Ja löydettiin 22 varmistettua tapausta alle 43 päivää minkä tahansa rokoteannoksen jälkeen. Mutta suolentuppeuman ilmaantuvuus ensimmäisen rokotteen saamisen jälkeen suhteessa tähän vertailuikkunaan oli noin kaksinkertainen, mutta ei tilastollisesti merkitsevä. Mutta sitten näihin muihin myöhempiin annoksiin, rokoteannoksiin, ei liittynyt kohonnutta riskiä. Tässä on kolmas esimerkki, missä selvitettiin äidin raskauden aikaisen influenssarokotteen yhteyttä syntyneen lapsen perinataaliterveyteen. Tämä perustui taas rekisteritietoihin ja tässä oli koko maan kattava kohortti, jonka rokotuskattavuus oli 78,5. Tässä käytettiin syntymärekisterissä saatuja tietoja ja sieltä poimittiin kaikki syntyneet lapset viikolla 22 tai myöhemmin. Mukaan otettiin ainoastaan ne, jotka oli syntynyt yksisikiöisistä raskauksista ja sitten seuranta-aika jaettiin raskauskolmanneksiin. Lisäksi käytössä oli tiedot raskauden keskeyttämisrekisteristä. Äidin rokotustiedot oli saatu perusterveydenhuollon hoitoilmoitusrekisteristä. Tässä oli suuri määrä syntymärekisterin erilaisia terveysmittareita. Lisäksi oli raskauden aikaista taustatietoa äidin iästä, aiemmista synnytyksistä, tupakoinnista ja niin edelleen. Lisäksi oli tiedossa myös lääkitys ja sairaalahoidot. Tässä tutkimuksessa todettiin, että Pandemrixillä altistuminen raskauden aikana ei ollut yhteydessä syntyneen lapsen perinataaliterveyteen, eikä tässä asiassa ollut edes eroa
eri raskauskolmanneksien välillä. No niin, tässä äsken mä puhuin näistä epidemiologisista tutkimuksista, aktiivisesta seurannasta. Sitten tässä on yksi tutkimusesimerkki siitä, kuinka on arvioitu signaalia ja pyritty validoimaan sitä aiemmin raportoitujen haittavaikutusten perusteella. Eli tässä tutkimuksessa oli mukana tietyt oireet tai diagnoosit, jotka oli raportoitu vähintään yhdessä tieteellisessä julkaisussa. Ja Suomeenhan PCV-rokote, pneumokokkirokote tuli rokotusohjelmaan syyskuussa 2010. Ja tutkimuksessa selvitettiin näiden sairauksien ilmaantuvuutta ennen ja jälkeen tämän rokotteen tulemisen rokotusohjelmaan. Eli tässä oli tämmöinen ekologinen asetelma ennen ohjelmaan tuloa ja sen jälkeen. Ja tässä käytettiin taas kansallisia rekistereitä. Hoitoilmoitusrekisterissä saatiin vastetapahtumat ja sen jälkeen tehtiin tämä ilmaantuvuusvertailu. Tämä alempi kuva kuvaa sitä, että niitä kohortteja, minkä kesken tämä vertailu tehtiin. Ja tuossa on välissä tuommoinen 1,5 vuoden tauko, milloin on ollut FIN-IP-tutkimus Suomessa, jonka johdosta jätettiin se arvioimatta. No mitä sieltä sitten löydettiin? Minkään muun vastetapahtuman suhteellinen ilmaantuvuus ei ollut koholla, paitsi urtikarjan, joka oli noin 1,5-kertainen. No sitten ruvettiin katsomaan muitakin ikäryhmiä kuin niitä, jotka on ollut rokotuksen piirissä. Ja huomattiin, että näiden alle 2-vuotiaiden lisäksi myös 2-5-vuotiailla nähtiin nousu. Keltainen viiva kertoo urtikarjasta. Ja lisäksi vielä vastaavaa nousua huomattiin myöskin vanhemmilla 6-9-vuotiailla. Tässä on eri mittakaava sen takia, että tämä näyttää niin paljon jyrkemmältä. No, sitten ruvettiin miettimään, että tämä on, nyt on pakko olla joku muu tekijä, että se ei voi olla tämä rokote, koska tämä sama nousu on huomattavissa niillä, jotka sitä ei ole saaneet ollenkaan. Ja ruvettiin tarkastelemaan sitten, missä näitä oli tehty näitä diagnooseja, ja huomattiin, että tämä musta viiva kertoo siitä, että yleislääketieteen puolella oli yhtäkkiä tapahtunut tämmöinen korkea nousu näiden urtikarjadiagnoosien osalla. Ja vielä tarkemmin, kun ruvettiin katsoa yleislääketieteen puolta, niin huomattiin, että ne oli päivystystapauksia, jossa se oli noussut. Säännöllisesti kunnat ja yliopistosairaanhoitopiirit ei raportoi välttämättä kaikenlaisia uudistuksia, mitä on tapahtunut lainsäädännössä tai muualla, mutta tässä kohtaa sattuu tietynlainen hanke olen käynnissä samaan aikaan, jolloin tehtiin hallinnollinen muutos ja terveyskeskuspäivystyksiä yhdistettiin sairaalojen ensiavun yhteyteen, jonka johdosta aiemmin terveyskeskuksiin kirjautuneet potilaat kirjautuikin nyt hoitoilmoitusrekisterin tapauksiin. Kun me tehtiin sitten uudet analyysit niin, että me jätettiin nämä yleislääketieteen diagnoosit kokonaan pois, niin tämä katosi kokonaan tämä ilmaantuvuuden kohoama. Eli johtopäätöksenä voidaan tehdä tästä, että ei havaittu tämmöisen ekologisen tutkimuksen perusteella kohonnutta riskiä mihinkään muihin turvallisuussignaaleihin kuin tähän urtikarjaan. Ja sekin mahdollisesti johtui hallinnollisista muutoksista, joka taas sitten muistuttaa siitä, että on hyvä muistaa, että maailmassa tapahtuu muutakin aineiston ympärillä kuin ne ilmiöt, mitä tutkitaan. Ja toisaalta
voidaan sanoa, että tämä tutkimus ei antanut viitettä kansanterveydellisestä huolenaiheesta, mutta tämmöinen analyysiasetelma niin ei sovellu kausaaliyhteyksien todentamiseen, eli ne pitää sitten tehdä toisenlaisella tutkimusmenetelmällä. No jos nyt ottaa vielä yhteen, että mitkä on tämmöisen epidemiologisen rekisteritietoihin perustuvan rokoteturvallisuustutkimuksen vahvuuksia. Se on suuri vahvuus, että meillä on koko väestön tiedot Suomessa saatavilla ja meillä on myös kattavat tiedot erilaisista hoidoista ja meillä on myös lakisääteisiä rekistereitä jo pitkältä ajalta, joista meillä on laajat tiedot esimerkiksi raskauksista ja syntyneen lapsen terveydestä. Se on yksinkertainen ja edullinen tapa tehdä tutkimusta, jos verrataan esimerkiksi kliinisten tutkimusten kustannuksia. Mutta sitten on hyvä muistaa, että kaikki esimerkiksi diagnoosit, niin niitä ei ole vasten tapausmääriä, määritelmiä ei ole standardisoitu. Ja erityisesti tämmöisessä oireyhtymissä, jossa saattaa olla useampia diagnooseja, ja joissa ei ole standardia välttämättä joka paikassa siitä, että kuinka tehdään oikea diagnoosi. Sitten tässä on harhanmahdollisuus. Tämä on yksi esimerkki, tämä mun viimeinen esimerkkini siitä, että esimerkiksi hoitokäytännöt voivat vaikuttaa tai ajalliset trendit, muutokset diagnostiikassa tai hoitoon pääsyn mahdollisuuksissa, niin voi aiheuttaa sellaisia asioita, mitä ei välttämättä osata ajatella eikä huomioida siinä, kun tutkimusta tehdään. Lisäksi rekisteritiedoilla on ajallisia viiveitä. Meillä on käynnissä tällä hetkellä muutamakin rekisteritietojen validaatiotutkimus, jossa verrataan yhtenä esimerkkinä sen aiemmin näyttämäni narkolepsiatutkimuksen validoituja tietoja rekisteritietoihin ja katsotaan, että minkä lailla riskit muuttuu, kun käytetään vain rekisteritietoa tutkimuksessa. Kiitos.